Ai niin, käsiä. Sorron aika on vatkunut tarpeeksi pitkään. Auttakaapas purkamisessa. Aseiden maahantuoti on kielletty. Tuhosimme taistelijasi. Mitäs nyt teet? Mestari odottaakin teitä. Just tossa on jo linnassa. Minähän sanoin, että pysyn liikkumatta. After everything seemed to be okay. Something came up again. Our hero. Will be. Back. Earl's Greatest Demogroup presents
Le Kasikään. Coming soon. Kan inte hitta min kuppa. Jag ringer. Hurgap. James, pissa nu. Vänta lite. Min anoppa är på mutnad. Vad ska du göra? Du spredde häring! Erkoon!
You are in great danger if you are aimed by a dark elf ranger. A ranger aiming with golden bow and arrow in a hallway which is a way too narrow. Though you have your sword made of steel, fear is the only thing you feel. If you do not master blocking with your shield, this will be your final battlefield. Morning, time to get up, pup. Great to have a new day again. I need some coffee. And lights, please. Oh, my beloved, but the blue cup. Oof, a hot day to come. Hi, John. And in garage we go. A gently stamp on the brake pedal. Very good. Hey, Grandpa, you want a ring? Oh, well... Tower beats you like a bug. That ugly car of yours must be as old as you are. Okie dokie, let's race. Huh? Hey, where are you going, man? Back, are you crazy? There's a red light! Your mother will hear of this! Frankly speaking, I didn't know my vehicle is this far. No, it's a new race. No rules, okay? What? No rules? That must be very broken. Try to be now, Frankly. Papa. You know what, kid? I think you will be shattered. Don't arrogate me to fumigate you. Tell me when to start. Okay, wait for you. No! No, keep going, fly. Let your beautiful image of mine be freedom and we'll be right back.
hospital earlier tonight. I thought it couldn't get any worse. I was hurt. My crime, what I had done, was like a hungry pit behind me. Circles. You fall back down to the same hole you were trying to escape from, only the hole's growing deeper. Thank you.
Ohio. Ohio. Me samas kumudado duma. Duno. Kodon Shanghaa. Si koruko mou shokodu toko nika. Tarengi va teru otako saa. Natteo, minne osoo? Haikan, sensoku, aegi, doumyaku kouka, shinpaiki nou, tsetsukan, infotensu, nousi, kouketsuaresu, kanjou, apaneuakusi, kousu, koukoukan. Kominatteo! Kodan sanoo! Thank you.
ensi kerralla joudut hirtteen. Kuka sä olet? Nimeni on Van Gullström. Henry. Mitä sä täällä teet? Syytän. Van. Mitä? Varo. Kiitos, narri. Tutko messiin? Pormestarin hyväksymä laki Kastlevillan alueella kielletystä välineistänsä kattaa kaikki yli 13,8 senttimetriä pitkät peräesineet, keihäät. No mitäs Matias? Hänellä on mies, joka sanoo olevansa Belmont. Mitä? Hänellä on Simo Belmontin miekka ja hän väittelee kersantti Hohpukkelin kanssa portilla. Nuijat ja myöskin terävät puukepit. Apua! Mitä? Jalat palaavat! Imperialistien kohtuuton verotus on kuitenkin ajanut kyläläisten moraalin alas, joten uskon, että voimme sopia asiasta. Jos teet muutaman palveluksen minulle, saat vastineeksi luvan asustaa kylässä. Mitä sanot? Attention! Il est temps de payer les impôts. C'est votre devoir. Non, votre droit de payer les impôts. Kaivosmies Kalle päivää. Sinä olet ilmeisesti kylän uusi seppä. Luulin, että se on vain tarua, kunnes näin sen omin silmin. Se oli tavallinen päivä. Olimme purkamassa edellisviikon saalista. Mutta sitten se tapahtui. Sorron aika on vatkunut tarpeeksi pitkään. Auttakaapas purkamisessa. Aseiden maahantuoti on kielletty. Tuhosimme taistelijasi. Mitäs nyt teet? Mestari odottaakin teitä. Jos tossa on jo linnassa. Minähän sanoin, että pysyn liikkumatta. Tämä tässä on Pentti. Pentti, tunnetko olosi virkeäksi, reippaaksi ja vahvaksi? En tunne. Tunnetko olosi väsyneeksi, haluttomaksi ja surkeaksi? Toisin sanoen, oletko looseri? Joo. Hyvä, sillä sitten meillä on ratkaisu ongelmiisi. Se on superenergy. Se antaa käyttäjälleen oikeat supervoimat. Maistappas. Superenergy antaa juojalleen muun muassa lentokyvyn. Tai juomaan riittävin väliajoin. Superenergyä juotuaan se lentokipua valtavan voimakas.
superenergia juoltaisi pysäyttää kaikki rikolliset ja näin ollen saada arvostusta vastakkaiselta sukupuolelta. Superenergia juotuasi saat myös lyönteisiin hienot sarjakuvaefektit. Superenergyn käyttäjälle mikään este ei ole mahdollista. Olet jopa itse kuolemaakin kauheampi. Superenergyn avulla saat myös aina raikkaat kainalot. Superenergy tuhosi aivosu, eikö siis mullisti elämäni. Ostakaa sitä. Superenergy. Nyt vain 15 euroa. I'm Cheese. And for today. Molly, ¿qué bola vas? Mira, me yo caigo, no me caigo la cuesta. Háblala. Mola. Voilà. La mata, la mata. Itti de la femme. Hey, pull it down, sir. It's itti de la bottle. We brought it. Postman Pat, and his black and white cat. Early in the morning, just as day is dawning, he picks up all the postbags in his van. Postman Pat, and his black and white cat. All the birds are singing, the day is just beginning, Pat feels he's a really happy man. As he waves to greet them, maybe you can never be sure there'll be luck. Ring letters through your
Kaikki oli syvältä. Paha velho oli herättänyt itselleen luudan karmeja. Huonon taloustilanteen vuoksi kuningas oli vähentänyt sankareihin käyttää budjettia. Niinpä hänellä oli ainoastaan varaa lähettää 2 tunaria matkaa. Luuletko, että kirveistä on mitään apua luudankoja vastaan? Tuskin, mutta tämä kallo saa varmasti peloteltua ne pois. Toimiiko se? Kyllä se ainakin minua pelottaa. Olen paha velho. Se on paha velho. Minulla on komennossani lukemattomia luurankoja. Oi oi. Meillä on puolella vahvoja liittolaisia. Kääpöyrä tänne. Liittolaisenne ovat tunareita. Te olette mennyttä. Oi oi oi. Tässä, ottakaa kuoleman hakku. Heitä vähän korkeammalle. Joo. Heitä vielä korkeammalle. Ei jätä enää. Hän on kuollut. Mitä olet mennyt tekemään hänelle? Tiputit koko armeijasi hänen päällensä. Niin, olen niin paha. Nyt kyllä tapan teidät. Mitä sanoisit, jos kävisimme kunnon kirvestaistelun? Ei koskaan kieltänyt kirvestaistelusta. Mitäs nyt aiot tehdä? Sitten paha velho kuoli. Me tuhosimme pahan velhon. Nyt olemme ansainneet lupaamasi timantin. Moi ei! Läskin koko budjetin sen verran, että epäonnistuisitte. Nyt täytyy siis päättää, että säilytänkö luotettavuuteni vai pelastanko kuningaskuntani. No, naapurikuningaskunnassa tarvittaisiin lehellistä kuninkaallista johtajaksi. Niin, ja sitä paitsi minä myin tämän paikan apinoille. Ja siinä on pelkkiönne. Eikö tunnukin hyvältä auttaa muita? Kyllä! Mennään etsimään lisää ihmisiä pelastettavaksi. In 2005, the terror starts again. Now, where are those documents Patrick said he found in the basement? My God, this is incredible. But old hatreds still linger. Old mysteries remain unsolved. And old enemies may yet rise again to carry on their ancient battles. Armed now with the tools of modern terror. The building's clear. Are these the papers? Some of them. Not all. So what do we do now? We destroy them and leave. Then we wait for our next orders. Only one defense stands between the world and all the forces that threaten it. Rainbow. An international task force dedicated to combating terrorism wherever it arises. Consisting of the best counter-terrorism operatives the world has to offer. Rainbow is the most potent weapon in Freedom's arsenal. Backed by the most sophisticated technology available and trained to the limits of human capability, Rainbow soldiers are our best hope in the war against terror. They may also be our last.
Katsokaa kristallipalloani. Siitä lähtien, kun Dracula oppi ensimmäisen loitsunsa, hänen pakkomielteenään on ollut kuolemattomuus ja haavoittumattomuus. Tutkimuksensa hän sai käyntiin kuitenkin vasta tapettuaan isänsä. Ensimmäiseksi hän alkoi opiskella anatomiaa ja fysiologiaa. Hän sai selville kyllä elimistön ominaisuudet, mutta samalla oppi ymmärtämään kehomme valitettavat rajoitteet. Tämän jälkeen hän käänsi huomionsa oppiin, jonka tiedoilla oli saatu näennäisesti luotua elämää kuolleisiin organismeihin. Tunnette tämän opin nimellä nekromania. Nekromania ei kuitenkaan tuottanut haluttua tulosta. Kuollut organismi pysyi kuolleena ja jatkoi rapistumistaan. Dracula ymmärsi, että saavuttaakseen haluamansa, hänen omassa ruumissaan täytyi ensin tapahtua suuria muutoksia. Hän päätyikin lopulta tutkimaan kuolemattomuuden jo saavuttaneita eliöitä, vampyyrejä. Hän näki, että vampyyreillä oli paitsi toivotut regeneroitumisominaisuudet, myös muita hyödyllisiä taitoja. Ainoastaan vampyyrien heikkous, esimerkiksi auringonvalloa vastaan, oli ongelma. Mutta Dracula löysi ratkaisun. Kuka tietää, kuinka kauan hän sitä tutki, mutta hänelle selvisi, että vampyyrien heikkoudet johtuvat tietystä proteiinista niiden veressä. Ja mikä mielenkiintoisinta, näiden proteiinien polaroituminen minimoi isäntäsoluissa tapahtuvan normaalin vasteen, tehden soluista resistenttejä. Dracula linkitti vampyyrin veren proteiineihin manavuohon reagoivia molekyylejä ja joi veren muuttaen itsensä vampyyriksi. Sivuoireet olivat hirvittävät. Vain magian avulla Dracula säilyi hengissä. Draculan teoria piti paikkansa ja hän pystyi hallitsemaan vampyyrisaatiotaan kontrolloimalla manansa. Toisin sanoen, Draculan haavoittumattomuuden avain on hänen manansa. Menettäessään manansa, hän myös menettää kontrollin vampyrismistään ja on sen jälkeen haavoitettavissa. Pick? Come, Piglet, come. Nuff, nuff.